Terve, me on Asko ja tervetuloa tyhjään lököverkkaritalliin. Tällä kertaa olisi tarkoituksena kaivaa tuo kupla tuolta hangesta pois ja vähän siivata tallia ja katsotaan, jos saataisiin vaikka se kone sitä. Siis nykyinen kone, mikä siinä on paikallaan, niin pois sieltä tuolta perästä. Mutta eipä siinä, katsotaanpa, lähdetäänpä kaivaan tuo auto tuolta hangesta pois. No niin, täällähän se on keskellä hanke. Katsotaanpa, saadaan tämä. Se on melkein lapio. No niin, katsotaanpa. Päässäänkö me autoa tässä sisäänkö? Ei, mä oon vaan jääs. No niin, ja kuumaimapuhalihan mulla on rikki tietenkin. Näin sekin on vissiin lukossa. Näköhän se nyt auki. No niin. Siellähän se on koko komistus. Sitten pitäisi vähän lämmitellä tuota. Me saadaan se käyntiinkin ehkä vielä jossakin vaiheessa. Noniin, sehän auksi. Vähän on jäässä. No niin, ja tiivistettiin. Oi voi. No niin. Katsotaanpa lähteekö tämä käyntiin vai ei. Vaihe on vapaalla ja sitten tuolta vähän epäilet, että ei käyntiin kyllä lähde niin ilman lämmittämistä. Sehän lähti. Helvetti. Latausvalo sillä vähän pallaa. Sen lämmetä vähän aikaa siinä niin. Höyryä tulee suusta ja taktiikkana olisi nyt tosiaan kesärenkaa tällä, niin katsotaan, että jos mä lähtis vaikka etteen käsin tästä käsin jarrukin on varmaan minun paikalla. No ihan jäässä. Kytkinen ei ainakaan tykkää kauheasti. No, taaksekäsin, mitä se sanoo taaksekäsin, jos kokeillaan. Ei, tämä on ihan jumissa. Tästä lähde. Mä oon jäätynyt kiinni. Oho, mitä tapahtuu? Jaa, meni tuo lunkka. Moottorilunkku tippuu. Eteenpäin me ainakin päästiin. No niin, päästiin kuopasta pois. Täällä kokeilee vähän rapata ikkunoita, että näkisikin jotakin. No, oho, täältä näin mitta. Sitten vähän sivulasit.
Otetaanpa se siihen ottaa ja sitten lähdetään tallia vähän siivoamaan sitten pikkasen. Sen jälkeen ajetaan sisällettävää kotiin. No niin, nyt on talli siivottu ja ajetaan auto sisälle ja annetaan se sulaa tässä vähän aikaa ja katsotaan sitten kun se on sulanut, niin jatketaan sitten tuon moottorin parissa. No niin, nyt on auto sulanut ja mä oon kääntänyt sen toisin käsin. Mä totesin, että on helpompi varmaan ottaa näin käsin tuo moottori pois. Sitten se on tällä puolella tuo moottori. Tosiaan kuplasahan ei ole sillä vaikea ottaa tuo moottori pois, että se ei ole kuin 4 pultilla kiinni tuolla vaihelaatikossa. Ylhäällä tuolla on yksi mutteri, mikä pitää ottaa pois. Sitten pitää mennä alapuolelta mennä noihin muihin pultteihin. Ne on pultteja, ne muut, muistaakseni. Joo. Ja nostetaan tuo auto ilmaan ja aletaan vetämään moottori pois sieltä. Tosiaan mitä ottaa tuon moottorilunkankin taian ottaa pois, että se on helpompi sitten vääntää tuo uusi tuonne takaisin. Joo, kyllä. Me epäilen, että se ei välttämättä edes mahdu tuo. Kuinka tämä mahtuu? Tämän pitäisi periaatteessa mahtua, mutta nämä on aika korkeat nuo ilmanputsarit, niin ne ei välttämättä mahdu tuonne. Voi olla, että me joudun tekemään tuohon jonkunlaisen korotussysteemin sitten tuohon peltiin, että se ei tule olemaan tavallaan. No, sen näkee sitten. Mulla on jotenkin semmonen kutina, että no ehkä se saattaa just mahtua, jos ajattelee, että kun tuon tuo. Kyllä, me epäilen, että se ehkä menneekin. Jes, mutta ei siinä. Nostamaan auto ilmaan, perää pitäisi saada niin mahdollisimman ylös, että me saadaan puolettua tuo moottori tuolta pois. Tai siihen täytyy hakea varmaan jotakin lankkua tai jotakin systeemiä, että me saadaan mahdollisimman ylös tuo perä tuosta sitten, mutta kokeillaanpa vääntää se mahdollisimman ylös. No niin, nyt olisi auto ilmassa, sitten pitäisi kanssa muistaakseni 17 tuo Isämaa 7. Siinä on huono 17, vai oliko se 19? Tuolla on 1. Tuolla näkyy. Pitää ottaa pois pultti. Tai siis tuo on mutteri, mikä näkyy tuossa, niin se pitää ottaa pois. Ja sitten toiselta puolta vielä. Vetäpä pois nyt tuo moottori pois. Ai niin, ja tuo piti ottaa kans pois tuo moottorilukko. No niin, se olisi käytännössä siinä, eli nyt se olisi periaatteessa vapaana tuo moottori, eli sen pystyisi alkaa repimään sieltä nyt pois. En tiedä, onko tuo auto nyt tarpeeksi korkealla, että mahtuuko se tulleen tuolta alta pois, mutta kokeillaan. Ei kai siinä. No niin, kone on pois. Mä ajattelin ottaa tämän suojan tästä nyt pois, kun on vähän semmonen pelko, että tämä saattaa olla, että tämä vetäisee tuonne, jos se lähtee irti täältä, nämä menee poikki, niin se vetäisee tuonne tuulettimeen ja sitten sen jälkeen tuuletin menee jummi ja koko kone on paskana, niin veitän tämä nyt pois tästä ja miten katsoa, että pitäisikö sinne ostaa semmonen liimattava bitumi tai joku systeemi tuonne taakse. Niin se olisi ehkä parempi vaihtoehto kuin tämmönen, mitä täällä nyt on, tätä jotakin tämmöistä vaahtomuovisysteemiä olemassa. Jes.
siinäpä se lojuu nytten sitten. Meidän täytyy lähteä tuo viemään johonkin varastosysteemeihin varmaan jossakin vaiheessa. Tosiaan tässä on tämmönen vanhemman mallin paineasetelmakin. Niin itse asiassa tiedä, että tähän pitäisi olla varmaan erilainen laakerikin olemassa, siis tuo painilaakerikin olemassa, mitä mulla tuossa autossa on. Mutta on se sitten ainakin pelannut, että ei nyt siinä sen kummempaa. Normaalisti sehän on se oikeampi tai uudempi kytkin on semmonen, missä on sellaiset pinnit. 1,000,000 pinniä tässä ympärillä. Tässä on tämmöiset tassut, mitkä painaa tuota levyä, mutta eipä siinä. No niin, nyt voidaan aukaista olut sen kunniaksi, että saatiin kone pois tuosta kuplasta. Se ei tosiaan mikään hirveän iso homma ole. Sillä on 1 pultti ja 3 mutteria, mitkä ottaa pois tuota vaihelaatikon päästä. Ja se tipahtaa tuo kone pois. Tietenkin sen sitten pitää purkaa kaikki bensaletkut ja pari johtoa ottaa pois, mutta aika nätti homma ottaa pois. Eikä tosiaan vie hirveästi aikaa. Mulla nyt vähän taas kesti tässä muutama minuutti ylimääräistä, mutta jos olisi ollut kaveri, niin se olisi lähtenyt luultavasti vielä nopeampaa pois. Tosiaan ennen kun aletaan uutta moottoria laittaa, niin minun täytyy laittaa siihen tuo vauhtipyörä, kytkinlevy ja asetelma paikalleen. Sitten mitata siitä tuo päittäisvälyys, että paljonko se on, eli paljonko akseli liikkuu pitkittäissuunnassa tuossa moottoriin nähden. Eli minä en nyt muista, että paljon se sai olla, mutta se on jotakin 0, jotakin milliä, mitä se saa olla. Sitten meidän täytyy laittaa tuonne uusi painilaakeri tuonne vaihdelaatikon päähän, että sekin on sitten kunnossa. Mutta eipä siinä. Tämä oli tässä ja ei muuta kuin ensi kertaa. Morjens!